Tuon voisi sanoa vielä kerran, toi kaikkien rakasta, kaikkien rakasta. Älä... Näkyykö punastusta, onko tämä väri vilmi? Niin, no kun kysyit, että kuinka mä ylipäätään teatteria. Nuorisoteatterihan oli olemassa Tampereella, oletko, säkin olet varmaan siellä ollut. Ja siellä oli Vilisetä ja Mikkosetä, jotka kidutti meitä, Matti Ruusvallia Tapio Parkkista. Ja Maire Martikainen, kun mut vei korvassa, että sä oot poika ja niitä on vähän, sä tulet. No nyt hän väittää, että hän on keksinyt, mutta hän varmaankin keksinyt, koska hän pakotti mut sinne. Ja sieltä, meillä oli Hiivatin Lystiä siellä ja oltiin näyttämöllä ja tehtiin niin kuin näyttelijähommia ihan ja merkillisiäkin asioita. Vuosi vaan, niin, ja koulu meni, sanonko, päin hongan kuusistoa kaunisti sanottuna, jos voimasanoja välttäisin, niin Mikko sanoi, että oletko sä ajatellut koskaan, että jos sä pyrkisit teatterikouluun? En. Mutta kun tiesin kyllä, että koulumenestys oli vähän kyseenalaista, niin Saksassa 4, niin mä sanoin, että ja menin ja pyrin. Hän sanoi, että sieltä täytyy olla joku surullinen ja joku vähän komediallinen tästä. Mä löpöttelin ton Tuve Janssonin On kello 5 kuin varhaiseen, niin alusta loppuun saakka puolivälissä sanoi, että poikki. Ja Mikko sanoi, että joo, älä tee diktioharjoitus siitä. Kello 5 kuin varhaiseen kanssa pastamaitokannun, niin käy kotiin muumimpi. Tällä lorinalla ja pieni laulunpätkäkin siinä tulee, Vili Vinkka, ja no se siitä. Ja ne lopetti sen siellä ja mä olin näytellyt mitä osasin ja sitten mä olin toiletissa muistaakseni, niin kuuluu, nyt mä en muista sitten henkilön nimeä, Tuure Himangan äänelle, joka oli siellä ovella ja päästi meitä sisään, jotka jouduttiin sinne raadin eteen. Että Rantanen ja Saarelainen saa lähteä. Mä oon toiletissa, mutta no tämä päättyi tähän, että kiva kun oli aikaa pistäytyä. Niin sitten hän tuli sinne alas, niin teidän ei tarvitse tulla tänne, että te olette päässyt tähän kouluun. Että luette lehdestä jostain Helsingin Sanomista, mutta teidän nimenne on siellä. Ja me lähdettiin pois Jarkon kanssa sieltä. Jarkkokin on taivaassa Jumalan tähden. Niin, mutta joka tämä muistaa, että hän siinä, kun se oli Kansallisteatterilla, se tapahtui tämä pyrkiminen siihen aikaan. Se oli Aleksis Kivenpatsas, niin Jarkko hyppi näitä tämmöisiä kantapäähyppyjä, koska se oli notkea ja musikaalinen ja rytmi, niin tämmöisiä se hyppeli, että me ollaan teatterikoulussa, mä en osannut stemotti päähän jo silloin. Mä olin huonompi kuin toi. Mutta näin tämmöisellä alulla teatterikouluun. Ja 3 vuotta vaan onneksi, ettei 6 tai 5. Mun sitä 2 olisi riittänyt. Mä en tiedä, opinko mä siellä mitään. Siunaus sitten, kun pääsin ensin 9 vuodeksi Kotkaan, kun oli välivuosi, siellä oli 2 vuoden kiinnitys joku rytmi silloin teattereissa, niin sitten kyllä se oli Mikko Setä varmaan, joka työväenteatterista söitti, Juha Mäkelä ja minä, tultaisiko me sieltä Kotkasta työväenteatteriin töihin. Ja silloin piti lähteä, että missä Sesko Setä on, se muistaa, se on ollut kai näyttelijäyhdistyksen puheenjohtaja silloin, koska sen piti lähettää sitten tiedote siitä, että on saanut kutsun ja hyväksyykö sen. Niin mä olin lähettänyt kortin, että onnittelen teitä loistavasta valinnasta. Siellä se jossain todisti vaatimattomuuteni, niin kukki silloin jo tämmöisen vaatimattoman pienen kukan. Oli varmaan hyvin avautunut. No, ja sitten murhetta oli sekin, että kun oli semmoinen kolari ollut, jossa meidän henki lähtee, niin mä en päässyt armeijaan koskaan, niin Savollahan sitä, mikäs ruununrakki, tänne nyt on tullut, raakki tullut, että kun et kelpaa armeijaa. Mulla oli metallia pitkin siis sillä tavalla vielä. Niin armeija oli taas säästöbudjetti, ettei vaan tapahdu mitään, ettei ne joudu edes vastuuseen kuin tämmöinen. Mutta siunaus, että pääsin teatteriin, mä olin siunakkoon. Ja siellä oli ihmisiä, siis pelkkiä epäjumalia koko lava täynnä. Ja kyllä se... Hiukan, no, mä en tiedä, koville otti, mä luulen, että no ilman niitä ihmisiä siis, siellä on kaikki tähdet oli silloin Ossi Kostiasta niin vähän nuorempaan päin. Ja niiltä oppi kyllä kaiken. Ja useimmiten se oli sitä, että ne kohtaukset, missä oli mukana, ne piti olla hyviä. Niin siinä opetettiin sinua, kuuntele nyt edes, äläkä, sinullahan on olkapää korvissa, että sinun täytyy vastata, kun mä kysyn. Sinun täytyy ensin kuulla, mitä mä kysyn, jotta voit vastata. Nämä on ihan alkeellisia neuvoja, mutta silloin oli
mä en tiedä, Näyttämö oli ainoa hyvä koulu. Ja nyt ei enää pelkää niin paljon, vaikka menisi päin Hornan kuusikkoakin, niin onnistun tai en, siihen ei kuole kuitenkaan. Silloin oli kyllä aika paljon jännitettävää. Ja siitä, että kyllä kaiken näköistä, mitä on saanut tehdä, joku Lestako, oliko se nyt sitten revisorissa, sekin oli sellainen jonkinnäköinen paalupaikka mulle, että sain olla niin kauan Näyttämöllä, niin kuin tässä juhannustansseissakin. Ja sitten tuli tietysti Mein Kampf, jota näyteltiin vuosi, ja se oli sitten tekstiltään semmoinen, että se oli Eppu Salminen ja minä oltiin, Eppu näytteli Hitleriä nuorena ja mä olin se juutalan, joka ruokki hänen kampauksensa ja kaikki muutkin ja suunnilleen kirjankin kirjoitti sen puolesta. Semmoisia kuuden sivun monologeja ja tämmöisiä, joita ei. Maria Aro oli muun muassa Jumala, se puhui joulukuusen takaa, se oli se palava pensas ja Eilan sisko oli kuolema, joka poltteli tupakkia. Yläkerrassa Rauma Blom, se viimeisiä vetelee siellä, mutta ei mulla ole kiirettä. Ja se oli siis niin, ja Jumala siunakko, yhtäkkiä tajus, kuinka taitavasti on kirjoitettu näytelmä. Jos se tätä kuuntelin, niin se ruokki siellä lopussa vaikka mitä niin kuin oikeita tun. Se oli varsinainen. Joka ikisen pitäisi näytellä elämässä jompikumpi näistä tehtävistä. Joko se Aatu nuorena tai tämä kirja. Mulla oli kaikki ammatit sillä juutalaisella. No yksi selviytymisnäytelmä taas, koska juutalaisen kirjoittama ja niin päin pois. Ja Eila, sisko, poika Tomisen taitaa olla parasta, mitä sä oot ikinä tehnyt vaatimattoman tunnustukseen. Hän mua paljon on käyttänyt ohjauksessa, mutta sen siitä sanon näin positiivisesti. Mutta meillä oli siinäkin lystiä. Tosin huomasin vaan, että tytöt on aika paljon taitavampia, pidemmän työn tehneet Eila, sisko ja Maria. Ne oli valmiita heti. Ja niillä oli kyllä pölinäisiä, ei se ollut sen kuinka mä olisin. Mutta sitten Eppu ja minä juostiin pyynikkiä ympäri pururataa, yksi sankainen silmälasi ja morjestettiin tuolla päässä ja tuolla päästä osaksi. Ja taas mentiin ympäri ja seuraavana päivänä näitä. Ja Tuirekultakin oli siellä, hän oli viimeinen 14-vuotias neitsyt, joka oli Viinissä ylipäätään. Hän oli, oli nunnan vaatteessa, välillä oli näky Peppu vaan sieltä nunnan koulutusta ja muuta arveluttavaa. Se oli täynnä siis sellaisia kiehdyttävän ihania asioita se näytelmä. Ja kuitenkin kritiikkiä koko ajan ja no se siitä. Se on jäänyt semmoiseksi, josta tuli myöskin hirveän paljon, että on ihmiset tykännyt. Tosin joku te kieltäyty, kyllä mä Aatuni tunnen, en tule katsomaan semmoista Mein Kampfia. Että se nimi oli ehkä jo semmoinen vähän giljotiininomainen joillekuille. Nimi saattaa olla mitä vai. Mitä tässä nyt sitten muita on tehty, en muista. Ja ne on kesäteatterit on ollut, no mulla kai, mä oon kai 8 vuonna ollut tekemättä kesäteatteria, mutta silloin on saattanut olla joku kuvaus kyllä jossain. Mutta lomat on ollut vähän tällaisia. Mutta ne on ollut lomaa ne suviteatteri, ja tulee uusia ihmisiä sun ympärillesi, jotka on myöskin lupautunut viettämään kesälomansa. Niin se, useimmiten se tunnelma on ollut ihan käsin kosketeltavan positiivinen. Ja uusien ihmisten kanssa tehdä töitä. Useimmiten on ollut kyllä vaan lystiä. Että se on oikein piukka harjoitusaika ensin, jolloin mä oon huono kotiisä, että älkää tulko tänne, että tulkaa sitten, kun näytökset pyörii. Niin se, siitä sitten ympärillä on kyllä aina löytynyt se loma tai se semmoinen kesäloman näköinen aika. Että kyllä mä oon niin, no Turkua, Poria ja joutunut laulaankin vielä, Jumala siunakko. Mä en sunkaan, mä odotas nyt. Onko se ensimmäistä kertaa Sugarissa vai missä, kun mä olin vanha Milja Drödi ensimmäistä kertaa, niin kyllä se aika korkealta meni, se menee vieläkin, mutta niin sinnepä syö, että vähemmän mä työväenteatterin lavalla on saanut tai joutunut laulelemaan, että näissä kesäteatterissa on tullut yhtäkkiä musikaaleja. Ja siinä Sugarissakin mä osannut kerran olla se toinen niistä poista, jotka henkensä kaupalla juoksee pakoja, naamioituu, että henki säilyy, niin tytöiksi siinä tai naisiksi. Niin siinäkin oli niin viheliäisen vaikeaa musiikkia, siis semmoista jatsahtavaa juttua.
Ja mä tykkään, että siitä musikaalista, niin ne alkuperäiset, mitä sinne on sävelletty, niitä ei kukaan missään gaalassa vetele, ettei ne semmoisia menestyksiä. Siinä on lisätty sitten näitä Marilyn Monroen laulelemia lauluja, jotka ei varmaan siihen alkuperäiseen tekstiin lainkaan kuulukaan. Mutta siunakko, siinä oli Ari-Matti Heenmanni ja muuta, mutta sähän pärjäät melkein ihan hyvin. Ja vähän erilaista joka sinne säkestä. Mä ajattelin, että ne vähän, sanotaan, että ei mitään ukkonnuuvaa, kun ruvettiin harjoittelemaan niitä, että selviänkö mä tästä. No, anteeksi. Kerropas semmoisesta jutusta, kun kalliisti maksettu ilo. Jaa. Se oli kyllä varsinainen suoritus meiltä kaikilta kai siellä. Se oli kellariteatteri, mutta oli aika myöskin, että toi rautaesiriipun takana olevat ihmiset, niin ne tuotti aika mainioa teatteria, jota me ei välttämättä osattu edes lukea sillä tavalla, että mitä salatekstejä tai viestejä niillä oli omille katsojilleen, siis siellä idän puolella. Että ilonpitokin. Siltähän katkaistiin sitten Prahassa esitykset, kun ne tankit tuli 6-8 kylään, niin sitä ei saatu esittää siellä enää. Vilisetä, hän, kuka sen tosiasi? Käsittääkseni jonkun lähetystyön kautta tuli nauha, jossa oli sikäläinen musiikki, siis koko se 1,5 tuntia, kun sitä oli 2 tuntia varmaankin sitä musiikkia. Ja meillä me saatiin kaikki avokelanauhurilla niin ne tyynyn alle ja kuunneltiin. No Esko-setä ja Salme selvisi äkkiä ja Maija-Liisallakin oli sellainen jumalattoman pitkä, mun mielestäni niin mielettömän vaikea laulu. Ja että minä ja Salme oltiin kai vähän niin kuin jotenkin paria siinä, tai semmoista, no. Mutta että se koko ja mä muistan, että Leonid-setä, joka opetti siis yhdellä sormella suunnilleen medolioita mullekin, kun se oli se, nuotti tuommoinen partituuri kädessään siellä, se selodas siellä pimeydessä kellariteatterissa sitä. Mä en kehtaa sanoa, mitä hänen suustaan tuli, kun se löi sen ensimmäisen läpimenoharjoituksen jälkeen sen kirjan yhteen. Sieltä tuli aikamoinen, että voihan kettu. Semmoisella sydämen, että aika läheltä oli ilmeisesti mennyt moni paikka. Mutta kyllä sinne kiuskallettiin sukella, koska nauha, juman, se pyörii. Sitä on mentävä eteenpäin. Siinä ei myöhästelty. Ja joka kerta mä muistan, että mulla oli käytävä pari kertaa toiletissa ennen kuin se alkoi se esitys, että se muistaa kai kaikki. Jaha, Ilmari käy, ilmeisesti lähestyy startti, kun se oli semmoinen latinankielinen laulu alkoi, millä mä joudun aloittamaan sen. Aurea Prima, sataista taas kevintitse nuulla ja kaikkea muuta. Veijo sanoi ennen mulle, että juuta, saatana teittää töitä niin, että vintissä tuulee. Ja tämmöisiä irvistelyjä siihen, kun mä sinne lähdin sitten pöliseen sitä. Ja siitä vaan ei. Ja niin, siinä oli yksi sellainen laulu, että on ihanaa asua maassa, joka ei tunne rajojaan ja voi vapaasti matkustaa mihin vaan. Ja Esko Elstelä käänsi sitä työväenteatteri siellä yläkerran huoneessa. Sille vietiin lettua ja lahnaa suunnilleen ja ehkä juotavaa sai hanasta ja sieltä tuli siivu kerrallaan käännettyä. Teksti oli kiire saada se ikään kuin valmiiksi se teksti, että mitä me voidaan ylipäätään harjoittaa, laulaa, kun se oli läpisävelletty jazz-opera, kun se sitten oli. Ja kelpas, kyllä mä tykkään, että Helina Viitanenkin vii katsomassa se aina, kun hän oli muun muassa yläkerran Lumumaa täytyy kuolla nimisessä näytelmässä naamioituneen suurin kuin Mirja Makeba konsana ja värjetty mustuaiseksi. Ja hän välillä näkyy, se hahmo liikkui siellä kulisseissa tai se verhon takana ja kuunteli sitä musiikkia. Hän oli niin kuin tai tykkäsi siitä kovasti. Mutta ponnistus se oli meille kaikille ihan varma. No, Esko Sedällä ja Salmella nyt ja Maija-Liisalla, niillä tuli eniten tätä lohdullista musiikki tai että mulla on ollut Veijo-setä ja minä oltiin kai loitommalla sitten aika vaikeamman tien päässä, että se rupesi meneen ylipäätään. Mutta salakuljetettiin sellainen, ja olikohan siinä semmoistakin pelkoa, että voi olla, että no, idän suhteet, en muista, mutta oli joku toinenkin näytelmä, Veläköön itsemurhaaja, joka tuli, jossa mä en ollut mukana, sitäkin epäiltiin, että tuleeko
jostain korkeammalta taholta, että älkääpäs näytelkö sitä, koska siinä suhtauduttiin vähän kriittisesti isoveljen edesottamuksiin, niin kuin tässäkin näytelmässä. Kirjailija sanoi, herra Suhi, että siinä on kaikki vähän mitä haluatte. Että aika nätisti noin. Opittiin tuntemaan hänet sitten myöhemmin ihan hyvin, koska Prahaahan sai pienen stipendinkin, niin sinne pääsi aika ystävällisesti silloin junallakin jopa. Sitä siis Ruotsin läpi, ja se oli kai halvin tapa sinne mennä, koska se oli aikaa. Nykyään lennetään jumalsiunakkoon mihin vaan. No, prost. Ei siitä kai nyt sen enempää, paitsi että se tehtiin uudestaan Prahaan kansallisteatteriin tämä sama teksti, jonka päästiin näkemään siellä. Ja olipas aika kiva seurata heidän versiotaan siitä, kun itse on ollut mukana, niin suunnilleen tiesi, että kyllä missä kohdassa mennään. Ja mä tykkään, että sielläkin se oli nauhan varassa se, että musiikki oli. Se oli ihan upeita. Siellä oli jotain kuorojuttuja ja kaikkia siellä takana, jota pystyimme sitten hyödyntämään tietysti omassa esityksessämmekin. Oli mainio nähdä, ja herra Suhi oli siellä edelleen lavalla Eskon roolissa. Ja, no, eikä tästä ole, ei tämä vuosituhannen puolella peräti. No. Mitä sulla on teatterissa semmoisia rooleja? Mitä on ollut sulle erikoisen läheisiä, hyviä, mitä olet mielelläsi tehnyt? No se oli ensimmäinen, oli se Pinterin syntymäpäiväjuhla, jota mä en ymmärtänyt, että se jää semmoiseksi positiiviseksi sieltä ihan ensimmäisistä vuosista, että sain tehdä semmoisen. Ja siinä oli semmoinen kidutettu, joka on pettänyt jonkun porukan ja ne tulee ja kostaa, otti sinne kielen loppujen lopuksi pois, että kirjoittaa voi kritiikkiä, mutta ei voi puhua ainakaan, kun tämmöinen kostotoimenpide siihen kanssa päättyi se näytelmä. Se oli vavahduttava elämys monella tavalla. Sitten juhannustanssit oli yhtäkkiä, kun siinähän on tämä 70-luku, josta mulla on vain rumia muistoja, siitä mä en haluaisi puhua oikeastaan ollenkaan, koska mä ajattelin eri tavalla maailmasta kuin olisi pitänyt siihen aikaan ajatella näissä taiteilijapiireissä, niin Eija-Elina ohjasi sen ja hämmästyi, koska ajattelimme todella eri tavalla maailmasta, mutta mä en saanut olla se kenttälän. Ja siitä tuli siis niin, siinä viihdyttiin kaikki. Me oltiin sen kanssa Ruotsissakin ja se kesti 2 tuntia se esitys väliajan kanssa. Matti Viironen oli Korpun veljekset, oli Kännikala ja Vesisö ja kaikkea tätä. Ja se, meillä oli siis todella, ja kansan vinku, se oli niin kuin knapista, niin kuin Tukki oli, jonka mä saan mennä Esko sedän jälkeen vuodeksi tekemään sitä roolia, kun hän lähti sitten Helsinkiin pääkallon paikoille. Niin se oli myös toinen, missä kansa, no siellähän tanssittiin ensin, niin se kansa oli jo sulaa, vahaa, kuvaa. Niin että se krikotus ja se, onko se nyt feedbackia tai mitä, niin todella ymmärtää, että näyttämöllä on aika lysti olla, jos tajua, että noi tykkää siitä, mitä ne näkee.